Oikein hyvää iltaa, hyvät ystävät, ja tervetuloa tänne Langinkosken kirkkoon viettämään yhdessä iltaa. Me ollaan täällä Langinkoskella nyt jo aika monta vuotta kokoonnuttu tämmöisen otsikon alle kuin yhdessä. Ja ajatuksena on todella se, mikä tänään toteutuu upealla tavalla, että eri ikäiset ihmiset voitaisiin kokoontua yhteiseen iltaan toinen toistemme seuraan ja sitten toisaalta myös Jumalan kasvojen eteen. Ja niin me ollaan tänään tehty. Olet onniteltavassa asemassa, olet tehnyt hyvän valinnan, kun tänään lähdit meidän kanssa yhdessä tänne yhdessä iltaan olemaan. Minä olen Tero Hietanen ja tänään tätä iltaa tässä juonnan ja no, jotain muutakin tänään teen. Sitten meillä on mukana meidän suuri ylpeyden aihe. He ei yleensä näytä noin hämmentyneiltä kuin just nyt sattuivat näyttämään, mutta he osaavat asiansa. Meidän paljain jaloinen komppany, bändimme, joka... Joo, teillä on samanlaisia faneja, niin kuin Katarissa on jalkapallofaneja, joita on hankittu omat. No ei, kyllä näillä on ihan oma faniporukkansa jo täällä. Loistavaa, hienoa olla aloittamassa tätä iltaa. Ja sitten tänään meillä, hän ei ole millään tavalla vieras, hän on varmaan ollut joka kerta, kun yhdessä iltoja on järjestetty, niin mukana täällä järjestämässä ja tekemässä monenlaista ja myös puhumassa ennenkin Päivi Voima. Hänen kaunis kuvansa näkyy tuolta valkokankaalta ja hän on vielä kauniimpi luonnossa, kohta tulee tänne eteen sitten. Ja tänään me ollaan nimenomaan kuuntelemassa Päivin tarinaa. Ollaan etuoikeudessa asemassa, että saadaan sitä hänen kertomanaan kuulla, mutta sitten on myös mahdollisuus sitä tarinaa lukea, koska Päivi on juuri julkaissut kirjan. Kirjan nimi on tuo meidän illan, tai sama kuin illan otsikkona, Ihmeiden voima, oivalluksia kivusta. Ja tämä meidän ilta koostuu tänään siitä, että minä pääsen juttelemaan Päivin kanssa ja kyselemään häneltä asioita hänen elämästään ja siitä kirjastakin myös. Mutta ennen kuin lähdetään keskustelun pyörteisiin, niin aloitetaan yhteydessä laululla, ja se on laulu Suurenmoinen. Thank you.
taivaallinen Isä, sinä näet meidät tässä, kun me olemme tulleet, tahdomme ajatella sinun kasvojesi eteen. Tunnet jokaisen tähän saapuneen. Sinun katseesi on seurannut meitä jo meidän matkalla tänne. Tiedät, mitä meidän mielessä liikkuu, mitkä on meidän kysymykset ja odotukset tässä illassa. Ja mitkä on meidän kysymykset ja odotukset meidän elämässä. Kiitos, että kaikki se saadaan tuoda sinulle. Kiitos, että sinä tahdot vastata meidän odotuksiimme. Joskus yllättävälläkin tavalla ja aina parhaalla tavalla. Ole Jeesus meidän keskellämme tässä. Amen. Sitten, jos saataisiin Päivi tänne keskusteluareenalle, alttari nääreen, mutta tänään se on meidän keskustelupaikka. Pitäisi olla mikki päällä, kuuluuko? On kyllä tosi iso ilo, vaikka vähän jännittääkin tämä tilanne tässä näin, mutta tosi ilo, iso ilo olla sun kanssa, Päivi, tätä keskustelutuokiota käymässä. Ja aika paljon, sinä olet tehnyt aika paljon töitä, jotta tässä ollaan ennen kaikkea. Olen itsekin koittanut sen kirjan myötä niin sinun ajatuksiin päästä sisälle ja toisaalta olla sellainen etuoikeutettu olo myös siinä, kun miten paljon itsestäsi siinä kirjassa tahdot antaa ja jotenkin se häkellyttää myös ihmistä, joka siihen tutustuu, että sä laitat itseäsi niin paljon lihoa ja vielä on valmis tulemaan näin tähän seurakunnan eteenkin näistä asioista kertoa. No, sulla se kirjan otsikko oli siis Ihmeiden voima, oivalluksia kivusta. Ja tuolla isolla ruudullakin näkyy nyt isolla sana kipu. Se on siis, vaikka se on paljon muutakin, niin se on todellakin puhetta kivun kanssa elämistä. Ja siellä Päivi kärsi kroonisesta kivusta, mutta haluatko kertoa siitä, että mistä se johtuu ja mistä siinä on siis kyse? Se on usein sellaiset suuret kirjailijat aloittaa kirjat lopusta ja tietää, että miten se tarina päättyy, mutta mulla oli vaan niin kuin jotenkin yksi sana ja se oli kivu, mistä lähdin liikkeelle ja jotenkin tuntuu, että ihan pelkkä sanan mainitseminen niin nostaa tunteet pintaan. Mulla tosissaan oli sellainen tilanne, että 25-vuotiaana väittelin Suomen nuorimpana markkinoinnin tohtoriksi. Ja se oli sellainen vedenjakaja mun elämässä, että tein viimeiset 3 kuukautta yötä päivää töitä. Ja ajattelin, että jos vähän nyt elää keinovalolla elämää, niin ei se pimeys sieltä lankea, mutta niinpä se lankesi. Et mulla sitten tuli tosi vaikeita tulehdustiloja kehoon ja kaikennäköisiä allergioita ja muuta. Ja laitui siis monia kiloja. Ja siitä alkoi tavallaan semmoinen tosi vaikea taival tämän kehon kanssa. Mä oon itse nyt 47-vuotias, niin aika pitkään sen kanssa on yli 20 vuotta sitten kuitenkin kuljettu. Ja se oli jännää aikaa, että sitten kun olin väitellyt, niin sitten päätin takoa, kun rauta on kuuma ja ajattelin, että eihän nyt 25-vuotias kehoni anna periksi, että nyt voi vaan painaa. Ja toimin sitten samaan aikaan yliopettajana tuolla Kymenlaakson ammattikorkeakoululla ja sitten sain vielä VT-professuurin Helsingistä. Ja sitten vielä auskultoin, eli tein opettajan pätevyyttä ja sitten päätin vielä yöt uhrata paperiteollisuuden yhdelle konsultointiprojektille. Ja sitten vielä mun ihanan miehen kanssa niin päätettiin rakennuttaa talo asuntomessualueelle. Niin ne 5 projektia ja prosessia ja asiaa, jotka oli siinä päällekkäin, niin oli aika hurja pari vuotta. Ja sitten siinä vaiheessa niin yhtäkkiä huomasikin, että nyt se keho on aika lailla sanonut itsensä irti. Ja sitten me oltaisiin toivottu lapsia ja huomattiinkin, että okei, että munasolvia ei kypsy ja niin kun keho on aivan tiltissä. Ja sitten saatiin 3 ihanaa lasta, mutta kaikki hedelmöityshoidoilla, niin se oli vielä semmoinen jotenkin tosi niin kuin iso asia sitten kehon näkökulmasta. Ja silloin kun meidän keskimmäinen tytär sitten syntyi, ensimmäinen oli tosi allerginen meidän esikoinen, mutta sitten keskimmäisen kohdalla tuli sitten vielä tuolta Venäjältä tuli semmoiset
maastopalot ja sain sitten sellaisen oikein kunnon savumyrkytyksen ja joudun sairaalaan. Ja siellä sitten mulle tehtiin selkäydin punkteeraus, kun luultiin, että mulla on aivokalvon tulehus. Ja se johti siihen, että mulle jäi sitten selkäydin tihkumaan viikoksi. Ja yleensä se on semmoinen se kipu, että sitä ei kestä, että sen tietää, että se täytyy niinku paikata. Mutta sitten olin Tajukankaalla kotona viikon. Makasin vaan, isovanhemmat oli apuna ja Juha ja en pystynyt mitään tekemään. Ja sitten lääkäri lopulta tajusi, että okei, että takaisin sairaalaan, niin nyt ruvetaan niinku laittamaan veripaikkoja. Ja se oli sitten sellainen, että laitettiin, mutta kuitenkaan ne ei onnistunut, että siitä jäi sellainen niin kuin hermokipu päälle tavallaan koko kehoon. Ja se oli semmoinen niin kuin jollain tavalla uusi veden jakaja, että oli jo silloin väitöskirjatilaisuudessa tai siinä, niin tiesin, että nyt ollaan heikoilla, mutta sitten muutamia vuosia myöhemmin oltiin vielä heikommalla. Että se on ehkä sellainen mun kivun tarina ja tausta. Lääkkeet kuivattaa lihasuutani. Niin, mutta sitten mulla on myös semmoinen niin kuin leukojen virheasento, että mun pitäisi alaleuka irrottaa ja siirtää senkin eteenpäin. Mutta se on niin iso leikkaus, että sitä ei enää sen kerran kuormitustilanteen takia niin pystytä tekemään. Eli siinä mielessä on vähän suo siellä ja vetellä täällä. Niin kun lähdin tähän kirjaan ja jotenkin niin kuin ajattelin, että nyt kirjoitan jotain, niin kirjoitin itse asiassa sitä kivusta. Mulla on semmoinen pöytälaatikossa iso opus, jonka nimi on Kivun voima. Mutta Jumala ei sitten siitä kirjasta kovin paljon ilmeisesti tykännyt, että se oli aika semmoinen konekivääri, jossa sitten niin kuin kaikki mikä liikkuu, koska oli niin ihanen sille prosessille ja jotenkin sille, että oli niin kipeä ja oli niin kuin hoitopolut tosi vaikeita. Ja sitten hän antoi mulle semmoisen niin kuin valkoisen paperin, ja, että hän niin kuin ohjaa tätä prosessia ja seuraa sinä. Ja se on ollut semmoinen polku, että mistä on nyt sitten syntynyt tämä ihmeiden voima, oivalluksia kivusta. Mutta tämmöinen tausta mun kivulla ja se on jännä, että kun on kipua tosi monessa paikkaa kehoa, niin sitten se kumuloituu. Et se ei olekaan enää 1+1=2, vaan se onkin sitten 1+1=5. Että Jumala toisaalta niin kuin loi meille kivun suojaksi ja sen pitäisi olla sellainen ihan pieni kinttupolku, mutta mun keho tai on jo se kipu muuttunut semmoiseksi keskushermostopohjaiseksi, eli mulla on jo semmoinen 8-taistainen moottoritie siellä aivoissa, eli mun tietyllä tavalla niin kuin keskushermosto ja aivot niin tulkitsee asioita kivuksi, mitä sen ei pitäisi tulkita. Et jos teillä on se kinttupolku, niin teitä tuskin sattuu sit, jos joku vaikka koskee teitä, niin se tavallaan on niin kuin, että aivot muokkautuu sen kivun mukaan ja oppii sitten väärille tavoille. Ja ne väärät tavat on nyt se, minkä tuloksena ehkä tämä kirja on syntynyt, että oli vaan pakko lähteä semmoiselle löytöretkelle omaan itseensä ja jotenkin sinne kivun äärelle. Kiitos. 20 vuotta kivun kanssa. Voiko siitä sanoa? Mikä siinä on kaikkein pahin? Se on varmaan se, että pyysin tuosta Hannalta, että mun varmasti on yksi nenäliinen mukana, niin tuntuu, että niin kuin tekee. Mikä on kivussa pahinta? Varmaan kivussa on pahinta se, että ei tiedä, että loppuuko kipu huomenna vai ei koskaan. No sä kerroit jo jonkun verran siitä, tai ainakin niistä lääketieteellisistä vaiheista, mitkä osaltaan myös johti siihen kipuun, mutta mitä tällä hetkellä muun muassa siihen niin kuin lääketieteellistä apua sä siihen saat? No, mulla on semmoinen tilanne, että minut on niin sanotusti viipaloitu ylhäältä alas, että olen tällä hetkellä laskenut varmaan 6 tai 7 niin keskussairaalan poliklinikalla hoidossa ja aina joku osa on jonkun lääkärin hoidossa ja sitten yritän itse toimia oma lääkärinä niin sanotusti, että reumatologi hoitaa fibromyalgiaa ja leukapoli hoitaa niin kuin leukoja ja niin edelleen, että se on käytännössä niin, että sitten aina niin kuin yhtä osaa hoidetaan jossain ja se on aikamoinen niin kuin projekti ja sitten mulla on Helsingissä on myös, että saan leukoihin sitten botuliinihoitoja. Eli ne lamataan noi leukalihakset sitten, että tavallaan se
Helsingissä on sitten muutenkin hammaslääkäriä ja muuta, jotka sitten osaa auttaa. Eli se on aikamoinen niin kuin paletti. Ja sitten tietysti ihmiseltä ei kuitenkaan katoa ne perusflunssat ja hammaslääkärikäynnit, hammastarkastukset ja ihan tällainen tavallinen elämä. Että kaikki ne jää kuitenkin sitten jäljelle vielä sen niin kuin kroonisen kivun kanssa, että kaikki muu semmoinenkin pitäisi sitten vielä kyetä hoitamaan. Mutta mulla on kyllä silleen on paljon hyviä lääkäreitä ja asiantuntijoita apuna, että silleen saan olla tosi kiitollinen kyllä. No toi kirja ja tietysti kun ihmisen elämä, niin se jopa sinullakinhan, niin se ei ole pelkästään kipua, ja tämä kirja kertoo monenlaisista, vaikka se on siellä ikään kuin taustalla monenlaisista muista asioista, joita tässä meidän keskustelussa niitä sivutaan. Mutta tehdäänkö tässä kohdassa niin, että annetaan paljainjaloin laulaa meille? Tai me lauletaan itse asiassa yhdessä, siihen tulee sanat myös tuonne lauluun. Laula ihmisille ja sitten jatketaan seuraavan teeman pariin. Sydämestä lähtien sitä kirjaa on tehnyt, tai ainakin lukijalle tulee se vaikutelma, että siellä ne sanat ja se kieli ja sitten tietysti ne itse asiat, niin tuommoista vähän samanlaista vahvaa
julistusta, niin kuin tuo äskeinen laulu. Mutta nyt seuraava sana sieltä kirjasta ja ennen kaikkea sinun elämästä, mikä liittyy näihin, niin on identiteetti. Ja itse kuvasit sitä sun kirjaa, että se on kertomus toisaalta identiteetin murenemisesta ja uuden identiteetin löytämisestä. Kertoisitko tästä, mitä sillä tarkoittaa? Joo, mulla oli varmaan semmoinen aika kaikkivoiva identiteetti silloin 25-vuotiaana. Ja olen ihanasta lapsuuden perheestä saanut ponnistaa, jossa mikä tahansa on ollut mahdollista. Ei ole ikinä ollut semmoista asiaa, mitä ei olisi osattu tehdä. Ja jotenkin oli semmoinen tunne, että koko maailma on auki. Ja sitten yhtäkkiä, kun kipu alkaakin kavettamaan sitä maailmaa, niin se on jännä kokemus, että vähitellen alkaakin sulautumaan tapettiin. Ja jotenkin se, niin kun, se identiteetti murtuu ja tulee niin kun, tosi vieraaksi itselleen. Ja jotenkin tämä kirja on ehkä kertomus nimenomaan siitä, että kun se menestyjän identiteetti murenee, niin mitä jää jäljelle ja mitä ehkä sitten löytyy tilalle. Ja jotenkin miten Jumala täyttää niin kun sisältä päin, niin se on ehkä sellainen oma tarina, että vähitellen niin kuin uskaltaa valita semmoisen sairaan totuuden niin kuin terveen valheen sijaan. Liittyykö tähän sit se, että puhut myös siitä, että etsit siinä kirjassa niin kuin omaa elämän tarinaa, mutta se sama asia sulle kuin tämä identiteetti vai mitä sillä? Se on jännä tuo elämän tarina, että ainakin itselle on käynyt niin, että kun tavallaan kärsii kroonisesta kivusta ja tosissaan on niin monia asioita kehossa pielessä ja sitten onkin vähän niin kuin ehkä lääkäreille ja asiantuntijoille ihan semmoinen paksu kirja. Ja sitten he sieltä niin kuin pläräilee ja ottaa ton sivun ja ton sivun ja ton sivun ja siitä tulikin yhden lääkärin tarina. Sitten se vaikka viedään tuonne kantaan ja sitten seuraava lääkäri tai asiantuntija ottaakin ihan eri sivut ja sitten alkaakin huomaamaan, että hei, että mikään näistä ei ole niin kuin mun tarina, että tässä on niin kuin valtava määrä rinnakkaistodellisuuksia, jossa joutuu ihminen kulkemaan. Ja jotenkin se on aika semmoinen pelottavakin tunne, että kukaan ei oikeasti niin kuin ota koppia siinä kokonaisuudesta, vaan niin rinnakkaistodellisuuksia on niin kuin tosi monia. Ja sitä on tässä kirjassa myös niin kuin avannut, että mitä se tavallaan niin kuin henkisesti tarkoittaa ja mitä se myös fyysisesti tarkoittaa. Niin ehkä se jo on itsellä ollut semmoinen enemmän tämä kokemus myös siitä, että on niin kuin tosi monia kerroksia ja tosi monia tarinoita. Sitten alkaakin niin kuin eksymään siihen omaan tarinaansa, eikä enää niin kuin tiedäkään, että kuka me oikeasti olen. Yksi, mikä siinä kirjassa toistuu, löysin sopivan kuvan tuonne puhumaan siitä. Kirjoitat siinä, että siellä elämässä jossain vaiheessa koit, että sä joudut niin mun elämäsi osalta tämmöiseen kakkosversioon Plan B, niin kerrotko siitä ja koetko nyt eläväs A-ta vai B-tä tässä elämän osalta? Joo, siis tähän liittyy semmoinen ihan hauska tarina, että olin pitkään Jumalalta niin kuin, tai tavallaan kysellyt, että mitä mun pitäisi tehdä ja sitten kipu oli kuitenkin alkanut mulle luomaan semmoista epävarmuutta, että ihan selkeästi hain sellaista niin kuin varmaa ratkaisua ja jotenkin sellaista, niin kuin, että olisi selkeät sävelet elämästä ja selkeä työ ja näin edelleen. Ja sitten menin töihin yhteen mulle tosi rakkaaseen organisaatioon, että jätin tutkijan työt Helsingissä. Ja mulle sieltä olisi tarjottu niin kuin tietä tähtiin, mutta ajattelin, että ei, että se on niin kuin liian jotenkin epävarmaa, että mun täytyy niin kuin kaalata alaspäin tai jotenkin pienemmäksi sitä elämää. Ja sitten kysyin Jumalalta, että onko tämä muuten plan A vai plan B. Ja olin niin kuin sitä mieltä, että kaikki tiet vievät Roomaan, että ei Jumalasta nyt oikein mitään kuulunut. Ja sitten valitsin tämän yhden organisaation ja menin sinne toiminnanjohtajaksi. Ja sitten siellä, niin kuin olen kertonutkin tässä sen, tai kirjassa kerron tämän, että siellä sitten, olisiko ollut joka torstai, niin sitten arvottiin viinipullo. Ja en siis itse käytä alkoholia näiden lääkkeidenkään takia, mutta ajattelin, että osallistun kuitenkin siihen arvontaan. Ja sitten viikko toisensa jälkeen me voitin sen saman pullon. Ja sitten me vietin Jumalalle, että meneis juo, niin että miten nyt voi olla. Ja sitten me sanoin sille, joka järjesti sitä, että tiedätkö, että laita se sama pullo vaan kiertoon. Ja sitten se oli muutama kerran kierrossa ja sitten hän sanoi, että ei. Että nyt tämä pullo täytyy vaihtaa, että ota tämä itsellesi ja osta uusi ja tuot sen, mutta että tätä ei enää oteta.
Ja sitten kun katsoin sitä etikettiä, niin siinä luki Plan B. Sitten tiesin, että Jumalalla on paitsi hyvä huumorintaju, niin kyllähän yleensä aina myös vastaa. Mutta mitä tulee sitten siihen A-suunnitelmaan, niin jotenkin on sellainen olo, että elää nyt sitä A-suunnitelmaa. Että en olisi ikinä ajatellut, että olen 47-vuotias esikoiskirjailija, mutta jollakin tavalla tämä on avannut semmoisen ihan uuden maailman ja siunannut niin kuin itseä ihan tosi paljon tämä kirjan kirjoittaminen. Niin siinä mielessä jotenkin ajattelen, että se, että saa elää hyvää arkea niin kuin rakkaiden kanssa ja sitten tehdä sitä, mitä rakastaa, niin sekin on ollut tosi tosi suuri siunaus, että uskon, että Plan A on käynnissä, mihin se sitten johtaakin. Se on kyllä upea kuulla se, että siihen A-suunnitelmaan on päässyt käsiksi, vaikka vähän erilaiseen A-haluun kuin mitä joskus sitä ajattelisi. Kyllä. No yksi sellainen kans vahva näkökulma tai sellainen tilanne, jota kuvaat siellä on se, kun ilmeisesti ei ole ihan helppo se, että päädyit tähän, mutta jossain vaiheessa lähdit identiteettiä etsimään, jota yleensä apua etsimään terapiasta, psykoterapiasta, terapeutin luota. Ja en tiedä kuka, ehkä terapeutin, mutta hänen tämä lause, millä hän jotenkin avasi pelin, on jotenkin mielenkiintoinen, että hän sanoi, että minä olen tämmöinen 7 terapeutti. Jos etsit 10 terapeuttia, voit jatkaa etsimistä, kun eroamme kenties sinäkin olet 7. Tämä täytyy sanoa, että kun on koko elämänsä kaverannut tymppien kanssa, niin tämä oli semmoinen vähän shokeraava siinä hetkessä, että what, et 7? Mutta ja että joku uskaltaa tunnustautua 7, niin minun se teki tosi suuren vaikutuksen. Sitten jotenkin sellainen niin kuin haavoittuvuus ja kaikki semmoinen kipu ja väsymys, niin höristi kyllä korviaan ja mietti, että voisiko 7 olla niin kuin matkalla kotiin. Että voisiko 7 ollakin se niin kuin kotimatkan varrella, eikä se, että aina pyrkin siihen täydelliseen tai erinomaiseen tai 10 tai tosi hyvään. Mutta se oli jotenkin niin kuin päänhartioita pudottava aloitus. Ja sitten vaan totesin, että ei hyvä näin, että mennään tällä 7, koska musta ei ole enää sitä 10 etsimään. Ja tämä oli jotenkin todella helpotus, että sain tämmöisen, niin kuin pääsin tämmöiseen terapiaan, kiputerapiaan, koska tosi pitkään taistelin sitä vastaan. Ajattelin, että niin kuin, hei, että mulla on fyysisiä ongelmia, että tämä ei niin kuin tämmöinen henkinen puoli ja mieli on niin kuin sit asia erikseen, että miksi sekoittaa näitä asioita. Mutta vuosien varrella olen tajunnut sen tosi selvästi, että kipu syöttää niin kuin kuitenkin haastaa mieltä ja sitten ne mielen haasteet kuitenkin niin kuin syöttää sitä kipua. Et ne on niinku väistämättä nivoutunut toisiinsa ja jos hoidetaan vaan toista, niin harvemmin lopputulos on kauhean hyvä. Niin mulle oli ainakin ihan tosi suuri helpotus, että lopulta niinku, mulle oli terapia jo pitkään niinku suositeltu kipulääkäreiden toimesta, että se tukisi niinku, ja olisi semmoista vierellä kulkijaa, mutta jotenkin olin aivan niinku no. Ja sitten lopulta kun siihen istahin, siihen terapeutin sohvalle, niin ajattelin, että en nouse tästä enää ikinä, että tähän nyt jäin. Mutta jotenkin oli aivan ihanaa, että löysin tämän 7 terapeutin, että ihan mahtava terapeutti. Että välillä 7 peittoa 10 ihan mennen tulleen. Tekee mieli sulta kysyä sellaista, että joskus ehkä puhuttiinkin siitä, että onko se niin kuin meidän sukupolvi ja vielä ehkä vanhemmat sukupolvet, jotka on aika niin kuin vahvasti leimannut tämmöisen, että hakeutua terapiaan. Että täytyy olla niin kuin jo tosi hullu, että terapiaan täytyy turvautua. Ja sitten toinen sellainen jännä, kun näissä piireissä on liikkunut, niin joskus tapaa myös sellaisia kristittyjä, jotka ajattelee, että ei kristityn kuulu joutua terapiaan. Meillä on Jumala ja meillä on rukous ja ehtoollinen ja sakramentti ja sakramentit ja kaikki, eikä me nyt terapiaa enää tarvita. Mitä sä näistä ajattelet? Mun täytyy sanoa, että mulla on sellainen kokemus yhdessä tosi taitavasta fysiatrista, joka sitten sanoi mulle, että tiedätkö, että kroonisesta kivusta kärsivä, niin hän on aina joko masentunut tai hullu. Ja sitten mä mietin siinä, että okei, että nämä vaihtoehdot on tosi lohdullisia, että kumman valitsis, mutta sitten päädyin kuitenkin siihen, että ehkä se masennus sit on kuitenkin niinku semmoinen turvallisempi vaihtoehto, kun ottaa tämä hullu suoraan, mutta kyllä se on niinku herättänyt selkeästi, että aika
aikaisemmin, että jos sanot sanan terapia tai mainitset vaikka sanon psykiatri, niin sekin on sellainen, joka selkeästi niin kuin ihmiset väistää sitä, ja ehkä meidän niin kuin sukupolvi, se on vielä sellainen jollain tavalla sellainen niin kuin hiljaisuudessa. Että minusta oli kuvaavaa, kun kerran siis tarvittiin psykiatrin tavallaan niin kuin lausunto työkykyarviosta, niin sitten kun menin sinne psykiatrille, niin mun nimi sanottiin ihan hiljaa, kuiskattiin vaan etunimi. Ja sitten mietin, että ei tähän mitään tämmöistä häpeää tai stigmaa kuulu, että se oli jotenkin niin kuin jännä tilanne, että oikein se koko konteksti määritti sen, että täällä muuten hiivitään ihan salassa ja vaan niin kuin etunimen saa kuiskata. Niin tällaisia niin kuin kokemuksia tässä matkalla kyllä on tullut. Ja kyllähän se on niin kuin usein niin, että me kristityt ajatellaan, että ensin niin kuin rukoillaan ja sitten vasta ehkä niinku vuosien jälkeen niin voisin johonkin tämmöisen terapiaan mennä. mutta itse olen jotenkin ajatellut, että onneksi menin. Että kyllä se on niinku niin paljon avannut semmoisia niinku siunauksia ja ovia elämään ja jotenkin tuonut semmoista rohkeutta. Et uskon, että tätä kirjaa ei ikinä tässä muodossa olisi. Ja just se avoimuus, mitä siinä kirjassa on, niin syntyi varmaan siitä, että oli tavallaan pakko kohdata ne omat pelkonsa ja nostaa ne kissat pöydälle siellä terapiassa. Ja sen jälkeen voikin sitten niin kuin puhua niistä muiden kanssa ja avata se elämänsä niin kuin myös muille ja ne omat kipupisteet. Joo, kyllä se on tosi tärkeää. Ja tuntuu, että kyllä se elämä yleensä opettaa, jos kristitty jossain kohdassa ajattelu ajattelee, että tässä ollaan jotain yli-ihmisiä, niin kyllä elämä ja Jumala sitten näyttää, että kyllä me ihan tavallisia ihmisiä, joilla on samat psykologiset lainalaisuudet, niin kuin kaikilla muillakin niin ollaan. Mä vaihoin tuonne jo meidän seuraavan ison teeman, koska se tuosta jotenkin jo lähti aukeamaan, ja se on siis häpeä. Tuossa kirjassa on monta kertaa, kun sitä luin, niin sellainen olo tulee, että voi päiviä. Miksi koet näin, koska sä avaat niin jotenkin rohkeasti sitä, ja yksi sellainen asia oli ihan heti ensimmäistä kertaa, ja se tulee siellä monta kertaa, että kun sä koet kipua, on vaikka ollut se kipukohtaus oikein ollut päällä, kuvaat sitä, että sit siihen niin kuin liittyy tunne häpeästä. Ja se voi päivi lukijalla tulee siitä, että minkä ihmeen takia ihminen, jota sattuu, niin häpeää sitä, että sattuu. Joo. Mistä tässä on siis kyse? Se on jännä, että sillä häpeällä on mulla niinku juuret semmoisessa maassa, että sitten lopulta kun suostuin jäämään sairastomalle, mulla oli se tilanne, että oli niinku nielurisat oltiin leikkaamassa 2 viikon päästä ja sitten lääkäri sanoi, että niitä ei voida leikata, että me ei voi ottaa semmoista kipupiikkiä, että se on niin huonossa kunnossa, että nyt sun pitää jäädä sairastomalle. Ja mulla oli paljon jo lääkärit yrittänyt saada, mutta mä olen sairastomalle jo aikaisemmin, että kipukuorma on liian kova. Ja sitten kuitenkin aina, että ei, että hyvä niin kun työntekijä ei jää sairastomalle ja kyllä minä pystyn. Ja näin. Ja sitten kun jäin sairastomalle, niin ei kestänyt kuin muutama viikko ja tuli bumerangina Kelalta sairaspäiväraha niin kun tavallaan hylkynä, että mulle ei myönnetty sairaspäivärahaa. Se oli mulle jotenkin niin shokeeraavaa ja perustelut oli sellaiset, että olen ollut lääkärin vastaanotolla niin asiallisesti käyttäytyvä. Eli se on semmoinen synti, että sairaslomanimisen residenssiin ei pääse, jos käyttäytyy asiallisesti. Se opii tavallaan jo heti, että kipupotilas täytyy olla niin kuin, sun täytyy näyttää kipeältä ja sit sun täytyy olla jotenkin niin kuin itkeä tosi paljon ja olla ihan epätoivoinen siellä niin kuin lääkärin vastaanotolla. Sitten kun kohteliaasti vastailin kysymyksiin, niin sit muun muassa sitä käytettiin niin kuin minua vastaan. Ja myös se, että niin kun mulla ei ollut pitkiä sairauslomia taustalla, niin se, että oli niin kuin tsempannut ja sinnitellyt, niin sitten se oli hylkyperuste sille, että mulle ei myönnetä sairauspäivärahaa. Ja siitä syntyi semmoinen monen vuoden kamppailu, että niin sairauspäivärahasta kuin kuntoutustuesta, niin taistelin sitä ihan sitten lopulta. Itse toimin juristina ja siellä päässä oli juristi niin kuin sitten eläkevakuutusyhtiöillä, mutta se synnytti minusta semmoisen häpeän jotenkin, että apua, että pidetäänkö minua semmoisen niin kuin lintsarina ja laiskana ja tavallaan, että mehän en kehtaisi sanoa kelle, että minulle on myönnetty muuten kuntoutustukea tai sairaspäivärahaa, mutta se oli jännä, että kun lopulta niin kuin antautui sen kivun edessä ja antoi itselleen luvan niin kuin olla sairas, niin sitten yhteiskunta eräsi sen multa.
Ja siinä jäi mulle tosi vahva niin kuin häpeän kokemus, jota niin kuin osittain varmaan niin kuin työstän edelleen. Et itse kipu, niin se ei ehkä itsessään ole niin kuin semmoinen niin vahva häpeän lähde, mutta se on niin kuin, se on tavallaan, se liittyy siihen identiteettiin, että kun on niin kipeä, niin pystyn tekemään niin vähän. Ja sitten kuitenkin se tekeminen on semmoista, mitä niin kuin arvostetaan tässä maailmassa tosi paljon. Niin vaan se, että yhtäkkiä minusta onkin vaan olemaan. Ja sitten niin kuin se oli mulle tosi vaikeaa, että on ollut aina semmoinen tekijä ja näkijä. Ja yhtäkkiä niin kykenenkin vaan olemaan. Niin se oli sellainen, että se kipu tavallaan vielä siihen, kun liittaa päälle, niin siinä on kyllä identiteetti aika niin kuin heikoilla. Ja se on helppo sanoa toiselle, että sä oot arvokas omana itsenäsi, sä oot niin upea ja mahtava. Ja sitten kun se osuukin omalle kohdalle, niin sitten ei enää olekaan, vaan ajattelee, että nyt pitäisi niin kuin olla kaikkea mahdollista muuta. Että jotenkin se niin kuin häpeän kokemus kyllä ainakin mulle niin kuin nousi sitten näiden kokemusten kautta aika voimakkaaksi. Silti mietin sitäkin, että häpeä on tavallaan aina niin kuin jonkun edessä tunnettu asia. Tai jotenkin häpeät itseäsi suhteessa johonkin jonkun edessä. Miksi kipu? Tai niin, puhuit siitä kelasta. Kaikki me hävetään kelasta. Sinne mennään. Kenen edessä sä koet alamittaisuutta tai jotain, jota sä tunnet häpeää? Mä varmaan niin tunsin tavallaan sitä häpeää suhteessa siihen niin kuin päiviin, jonka kaikki muut tunsivat. Että tavallaan niin kuin, et itse tavallaan tiesin, että hei, että niin kuin minut nähdään tietyllä tavalla ja minut koetaan tietynlaisena. Ja että itse asiassa onkin niin kuin ihan semmoinen niin kuin pieni päivi monella tapaa, ja en niin kuin pysty täyttämään niitä odotuksia, joita ihmisillä on minua kohtaan. Ja ehkä niin kuin itse sitten projisoin sitä myös niin kuin perheeseen ja muuhun, että varmaan mun toivottaisi olevan niin kuin niin paljon enemmän, ja sitten niin kuin kykenenkin vaan tähän, vaikka esimerkiksi mun mies ei ole ikinä mutta vaatinut mitään. Mutta se, että kun näkee, että toinen on tosi aktiivinen ja tekee, niin sitten tavallaan se oma niinku semmoinen kyvyttömyys tehdä, niin siitä tuleekin sellainen jännä, että sitä rupeaa niinku vertaamaan, että toinen kykenee ja sitten itse ei kykene, niin sitten se rupeakin niinku hävettämään tavallaan se semmoinen niinku oma minuus jännällä tavalla. No siellä on yksi sellainen sana tai montakin, mutta jotenkin se sun häpeän prosessi tiivistyy, kun joku sanoi sulle, kutsui sinua, ei varmaan tarkoittanut sitä niin pahasti, mutta että sitä, että miten sulla, kun kipu on vienyt nämä tämmöiset tietynlaiset urahaaveet pois, ja sanoi, että sinusta on vähän niin kuin torso jäljellä. Joo, se oli jännä kokemus. Se oli mun läheinen ystävä, ihan mahtava ihminen, ja jotenkin niin kun hän sitten kysyi, että saako hän olla rehellinen mulle, ja sitten sanoi, että totta kai saat. Ja sitten hän kertoi niin kun sen, että hän kokee, että kipu on jotenkin niin kun amputoinut minut ja tietyllä tavalla niin kun, että on niin kun hän itse niin kun luonut kivun itselleni suojaksi, että olisin ehkä niin kun ilman kipua niin tuolla maailmalla jo jossakin niin kun uraohjuksena menossa, että tietyllä tavalla tarvitsen niin kun kipua, jotta saan niin kun elää arvoilleni uskollista elämää. Ja hän sitten tosissaan niin kun sanoi, että sinusta on tullut torso. Ja se oli niin kun, täytyy taas Liina kaivaa esiin. Se oli jännä tilanne siinä, että tiesin, että hän on ihminen, joka niin kun enemmän nyt heitti sanan ilmaan, mutta sitten kun itse on sellainen ihminen, joka tosi paljon elää sanojen kautta ja tavallaan käyttää paljon erilaisia sanoja ja kirjoitti ja sanat on tosi merkityksellisiä, niin siinä hetkessä se niin kuin tarraski minun tosi voimalla se sana. Eikä suostunut päästää irti ei sitten millään. Et se oli jännä tunne, että mun piti sitten varmaan puoli vuotta kirjoittaa ulos itsestään. Ja aina kun minä tapasin jonkun ystävän tai mun, mä ajattelin, että onhan toi ihminen, niin se on torso. Et se on jännä sellainen, niin kuin, vaikka suurin osa tuskin näin ajattelee, mutta se, että niin kuin sanotetaan jotain asioita, niin sitten saattaa jäädä niin kuin elämään omaa elämäänsä. Ja se on semmoinen asia, jota tuossa kirjassakin kyllä sit jouduin niin kun Jumalan kanssa käymään semmoista dialogia, että no niin, tämä sana,
miten se nyt tämä niin neutraloitaisi, että tämä ei ole ihan helppo homma ainakaan nyt tällaiselle pienelle ihmiselle. Ja kyllä siitä sitten niin kuin löytyi sanoja tilalle, ja täytyy nyt paljastaa, että terapi löytyy sieltä kirjasta, koska hän sitten tarjosi mulle parempaa sanaa tilalle, mutta jätetään se sana nyt sanomatta tässä, jos vaikka joku sitten kirjasta innostuu, niin silleen jännästi sain sitten vähitellen löydettyä semmoisia uusia sanoja, jotka sitten sitä torsoa vähitellen niin kuin sai työnnettyä jotenkin pois. Mutta kyllä niin kuin kaiken näköistä tulee vastaan tällä tiellä ja on tullut vastaan sellaista, mitä ei osannut yhtään niin kuin odottaa. Ja tämä torso oli nyt esimerkkinä sellainen, että joka sitten kyllä veti niin kuin jalat alta hetkeksi. No nyt etsitään parempaa sanaa jo, meidän bändi saa johdattaa meitä parempaa kuvauksen sinusta ja meistä kaikista. Thank you.
meidän seuraava sana, joka sieltä kirjasta haluttiin nostaa tähän. Ja tosiaan, niin kuin tässä oli jo useampaa kertaa maininnut, niin se on todella semmoinen samaan aikaan äärimmäisen rehellinen, mutta sitten jos jokin heti ensisivuilta yllätti, niin myös kuinka niin kuin kirjallisesti kaunis kirja, kuinka kaunista kieltä siinä käytetään. Sekin on näköjään mahdollista, että voi kivusta kirjoittaa rehellisesti, mutta kauniisti, mutta paljastuksena on siellä muutama ruma sana joukossa. Mutta millaista se... kommentoida tähän. Saatoilla. Nimittäin siellä oli sen verran rumia sanoja, että kustannustoimittaja karsi ne kaikki alut pois. Mutta sitten sai jätettyä sinne nyt semmoisen kohtuullisen määrän niitä rumia sanoja, että niitä tulee siellä vastaan. Mutta nauroin itseksi, että kipu ja rumat sanat liittyvät välillä yhteen, että näin se vaan on niinku rehellisesti. Ja kyllä ne aika hämmentävän kauniissa ympäristössä viihtyy ne rumatkin sanat. Mutta millaista se on ollut siis? Paljastaa tietyllä tavalla näin paljon itsestäsi ja toisaalta myös läheisten elämästä. Mitä Juha on sanonut, kun sä kerrot kaikkea? Tämä on jännä. Siis, jos en olisi tässä terapiassa käynyt, niin en olisi tosissaan varmaan tämmöistä kirjaa kirjoittanut. Ja huomaan, että nyt kun on tavallaan, mulla on ollut varmaan aina semmoinen, niin kun on tosi avoin ja kerron itsestäni hyvin avoimesti, mutta sitten kun vielä käy 3 vuotta terapiassa, niin sen jälkeen enää mikään ei niin kuin hätkähdytä. Ja tietyllä tavalla olen niinku huomannut, että voi nostaa kissan pöydälle ja muut ympärillä hiljenee. Ja nuorimmainen sanoi, että mamma, tämä on tosi awkwardia, että niinku ei tämmöisistä asioista nyt voi puhua tästä hetkestä. Ja eikö, et ihan hyvin voi puhua. Ja jännästi sellainen, niinku, mitä enemmän kirjoittaa itsestään, niin sitä avoimemmaksi tulee. Mutta selkeästi oli sellaisia vaiheita, että kirjoitin ja sitten toisessa hetkessä deletoin ja totesin, että ei, että häpeää. Niin kuin, että en kykene niin kuin kirjoittamaan tämmöistä auki, mutta vähitellen sitten kuitenkin löytyisi jotenkin tasapaino sen suhteen, että minkä itse tunsin semmoisena, että tästä voi niin kuin avata. Ja sitten toisaalta ajattelen, että on niin tärkeä aihe niin kuin toisaalta puhua tämmöisistä vaikeista sanoista kuin kipu ja häpeä ja monia tämmöisiä syyllisyys, niin jotenkin se vaatii sitä, että uskalletaan olla niinku rehellisiä ja avoimia. Ja Juha luki ton kirjan jo tuossa 1,5 vuotta sitten sellaisen ensimmäisen version ja kysyi, että no mitäs mieltä oot? Ja sanoi, joo, ei tää on niinku mitään, että anna mennä vaan. Että hän suhtautui siihen hyvin niinku rauhallisesti, mutta hän on tosiaan varmaan nähnyt sen, että on niinku hyvin avoin kaikkien asioiden kanssa. Ja sit Juha kyllä sanoo mulle, että Päivi, too much information. Sitten jätetään joku rajaa ylitetty, että okei, ei enempää. Mutta lapset on suhtautunut tosi hyvin, koska tässä kirjassa on lapset myös mukana, mutta olen niin kuin jotenkin pyrkinyt kuvaamaan kaikki muut kuin itseni niin kauniisti kuin olen pystynyt, koska jotenkin ajattelen, että jokaisella täytyy olla niin kuin oikeus niin kuin näyttäytyä parhaassa valossa tässä kirjassa. Koska he eivät itse tehneet sitä valintaa, että he siihen niin sanotusti haluaisi, vaan he on niin kuin osa mun elämää. Mutta jotenkin siitä on itse ollut tosi iloinen, että on saanut sitä palautetta, että perhe on jotenkin niin kuin kauniissa valossa tullut esiin. Ja erityisesti myös sitten Juha, vaikka sitten parisuhteista niin kuin kerronkin enemmän siinä kirjassa myös ja avaan sitä niin kuin kivun näkökulmasta. Niin, ei tarvitse tässä kaikkea kertoa, mutta kipu on kuitenkin, se on niin kokonaisvaltainen asia kaiken lukemani perusteella on niin ymmärtänyt, että se ei voi olla vaikuttamatta myös ihan niihin lähisuhteisiin. Miten teillä perhe on kestänyt sen, että äiti on kimeä? Se on jännä, että se on semmoinen kaksiteräinen miekka. Toisaalta niin kun se kipu aina syö ja ottaa ja on niin kuin semmoinen ahne, että se jättää aina välillä vaan luuremman jäljelle. Mutta sitten toisaalta kipu myös mahdollistaa sitä, että löytääkin siitä pienuudesta niitä ihmeitä, koska ei ole mahdollisuutta kokea mitään niin kuin valtavia suuria juttuja ja niin kuin, että se keho ei vaan kestä sitä semmoista niin kuin epäsäännöllisyyttä tai jotain konsertteja myöhään illalla jossain Helsingissä tai jotain muuta, että se tietyllä tavalla vaan niin kuin siitä tulee aika arkista ja tavallista siitä elämästä, mutta sitten toisaalta niin se myös valjastaa sellaisen niin kuin kauneutensa, se jotenkin se pienuus, niin siinä mielessä on jotenkin ollut, oli ihan tosi kiitollinen perheelle, että
niin sanotusti itsensä myös tälle kirjalle, että se on ollut ihan valtavan suuri siunaus. No se on tosiaan inhimillinen kirja. Tuosta otsikon niin kuin ensimmäisestä kahdesta sanasta, ihmeiden voima, voisi ehkä ottaa jotain vähän toisenlaistakin kirjaa. Ainakin tämmöisessä kristillisen kirjan kentässä on paljonkin semmoisia niin kuin vähän semmoisia niin kuin kristillisiä sankaritarinoita, missä ensin on kauhean vaikeeta ja sitten tapahtuu just joku valtava ihme ja sitten lopulta kaikki on hyvin vähän niin kuin Hollywood-elokuvassa. Eikö tavallaan sinnekin ole markkinoinnin huippuasiantuntija, niin eikö sinulla parempi kirjoittaa tämmöinen sankaritarina tästä kirjasta? Että miksi et tehnyt sellaista? Mutta täytyy tässäkin kohtaa tunnustaa, että ihan viime metreillä niin mulla oli semmoinen ajatus, että teen niin semmoisen kristillisen niin kuin tarinan kristillisille kustantamoille ja sitten vähän semmoisen raflaamamman tarinan niin kuin sit muille. Että tämä varmaan nyt osuu just siihen keskelle, että se ei sitten kiinnosta ketään. Että se on liian epäkristillinen näille kristillisille ja sitten taas liian hengellinen muille. Ja sitten täytyy todeta, että mun ihana rakas mies, niin kun tätä pohdiskelin sitten, sitten hän kysyi mut yhden kysymyksen, joka oli aivan jotenkin niin kuin maailman parhaimpia kysymyksiä. Hän kysyi multa, että keneltä olet sen kirjan saanut. Ja se ratkaisi jotenkin sen pelin, että aivan totta, että tämä on niin kuin Jumalalta lahjaksi saatu. Tämä koko kirja, ja jotenkin niin kuin ajattelin, että sankaritarinoille ei ole nyt sijaa, vaan jotenkin Jumala haluaa olla tämän kirjan sankari, mutta toisaalta myös niin kuin tuoda esiin sen kaiken elämän raadollisuuden. Että olisi ollut aika kiva niin kuin luoda semmoinen raflaava jenkki menestystarina. Ja mun täytyy tunnustaa, että mä kirjoitin sitä kirjaa aikaisemmin, sen nimi on Kivun voima. Ja sen piti olla, että kivun noidankehästä parantumisen voimankehään oli sen alaotsikko. Ja olin ajatellut, niin kun tutkin tosi paljon aivojen plastisuutta, kaiken näköistä kipuun liittyvää, ja ajatellut, että luon semmoisen voimankehämallin, jonka sitten tuotteista ja myyn hyvään hintaan tuolla netissä ja näin edelleen. Ja tässä sitä yhä ollaan kivun kanssa, että ei ole voimankehä toiminut. Niin sitten totesin, että Jumala, että okei, että tämä jenkkimarkkinointi ei nyt onnistunut, että annetaanko sun niin kuin johdattaa tätä tietä, ja siitä syntyi sitten tämmöinen täysin erilainen kirja. Sankaritarina sekin, mutta aika erilainen sankaritarina. Joo, sitä se ehdottomasti on, se on sankaritarina, vaikka siinä ei ole tällaista niin kuin jotenkin. Että sankari ei ole siinä voimakassa käy ilmi. Mutta voima on meidän seuraava teema. Se on tosiaan toistuu siinä kirjassa ihan niin kuin kirjoittajan nimessäkin tulee vastaan tämä sana jo ensimmäisen kerran. Tässä kirjoitatkin siellä kirjassa, että sua välillä huvittaa, että kaikista sukunimista, niin sun sukunimeksi on tullut voima. Miksi se on huvittava asia sinusta? Se on, voima on häkellyttävä nimi siinä, että olet missä tahansa tuolla istut jossain odotushuoneessa, niin yleensä aina sanot päivävoima. Ja se aina niin kuin on semmoinen niin kuin epäilys, että voiko joku olla nimeltään voima. Että siihen niin kuin aina kuulee sen semmoisen pienen, on oma sukuani Vanhala. Ja sitten ajattelin, että okei, että tämä voima on tämmöinen, että muistetaan hyvässä ja pahassa. Ja nyt on sitten mietinyt, että muistetaanko mut enemmän hyvässä vai pahassa. Mutta toivon, että sitten kuitenkin tämä voima jotenkin kantaa. Ja se on ollut semmoinen huvittava nimi, niin kuin monella tapaa siunaava, mutta sitten kuitenkin on aina miettinyt, että miten ihminen, joka on niin kuin aivan voimaton monissa hetkissä, niin miten hän voi kantaa nimeä voima. Niin siinä on semmoinen niin kuin jonkinlainen jännite ja paradoksi kyllä olemassa, että mun nimi just on Päivävoima. No, viittasitkin tuohon aikaisemmin siihen ilmiöön, johon törmään. Ja mä luulen, että se ei yllätä meistä ketään, jotka sinua nyt täälläkin kuunnellaan ja katsellaan. Ei kelleen, joka sinua katsoo ja kuuntelee, ainakin näin julkisissa oloissa, ole mitenkään niin kuin merkillistä yhdistää sanaa voima sinuun. Sä vaikutat todella niin kuin hyvä voimaselta, älykkäältä, kauniilta. Ja sitten kuitenkin siellä taustalla on kaikki niin kuin tähän näin. Niin miten, mistä se johtuu? Miksi sinusta kuitenkin näkyy ikään kuin sellainen inhimillinen voima, vaikka toisaalta olet hyvin heikko? Se on jännä, että huonommin voin, niin yleensä sen paremmalta näytän. Ja olen aina miettinyt, että mistä tämä niinku tulee. Tai kuinka huonosti sä voit? No
ihan huono. Ei. Mutta on niin ajatellut, että on vähän semmoinen särkynyt saviruusu, että mitä huonommin voin ja mitä enemmän niin säröitäni niin olen, niin sitä vahvemmin jotenkin Jumala niin näkyy minusta. Ja se Jumalan voima niin jotenkin huokuu. Että sellainen omavoimaisuus häipyy niin taustalle ja sitten kuitenkin semmoinen niin Jumalan valo saa jollain tavalla loistaa. Että, mutta olen kyllä sitten usein sanonut myös sitä, että jos ihmisellä on niin 7 energiapatukkaa viikoksi, että 1 per päivä, niin se voi olla, että jos tänä iltana käytän niistä 5, niin sitten muu perhe kyllä tietää, että jäi enää niin 2 patukkaa seuraavaksi 6 päiväksi. Että usein se on se, että jotenkin niin kun on kuitenkin niin sosiaalinen ja saa niin voimaa tämmöisistä kohtaamisista, niin annan niissä hetkessä paljon, mutta sitten se voi olla, että sitten seuraavat 5 päivää menee niin kun hyvin, hyvin hiljaisissa tunnelmissa, että se keho ottaa sitten takaisin ne, sen, mitä olen niin sanotusti antanut, että silleen se on usein aika harhaanjohtavaa. Ja moni varmaan niin kuin häkeltyy siitä todellisuudesta, mitä ehkä sitten siellä kotona niin kuin, mitä pystyy tekemään tai näin. Että kyllä se usein, Juha on oppinut jo sen, että okei, että voidaan tehdä toi ja toi juttu, mutta ei edes yritetä niin kuin enää tota juttu loppuviikkoa, että todennäköisesti se ei tule onnistumaan. Niin ehkä se niin kuin on se jollain tapaa, mutta silleen toivon, että se Jumala voisi olla sen särkyneen saviruukun niin kuin kuitenkin silleen sydän. Millaisia ihmisiä sä itse pidät voimakkaana, jos puhutaan tästä ihmisestä, ihmisen voimasta, niin, tai onko sulla mielessä joku, kenen voimaa sä ikään kuin ihailet tai ajattelet sitä? No, mun täytyy sanoa, että tämä niin sanotusti mies, keltä on tämän nimen saanut, tämä voima. Alkuperäinen voima. Juha voima, niin uskon, että jokainen, joka tuntee Juhan, niin jotenkin arvostaa niitä samoja asioita kuin mitä minä arvostan hänestä. Että hän on kyllä semmoinen, joka ei jätä niinku ketään kylmäksi ja on jotenkin aina niinku tosi nöyrästi niinku elämää elävä, aina niinku muita siunaava ja jotenkin ihan tosi epäitsekäs ihminen. Niin kyllä se on semmoista jotenkin itselle tosi niin kuin koskettavaa voimaa, että saan hänen kanssaan elämää jakaa. Kaikkia ei voi kirjasta paljastaa, mutta yhden sieltä, siellä on useampikin, mutta yksi semmoinen kohta, kun mä sanoin, että siellä on niitä kohtia, joissa lukija sanoo, että voi Päivi. Mutta on siellä myös muutama kohta, jossa mä voi Juha. Voi Juha, missä sinä olet? Yksi oli sellainen kohta, missä hän oli sinulle tehnyt yllätykseksi, oli siivonnut koko talon ja sitten hän oli sinun tavaroissa, kun ei halunnut laittaa niitä sinun tietämättä mihinkä väärin, vaikka olisi laittanut laatikoihin. Ja jos mä ymmärsin kirjasta oikein, niin ei, se ei Päiville nyt sopinut, että näin on. Siinä kohdalla nyt voi Juha. Miten Juha selvisi tästä, saiko hän anteeksi? Tämä oli tämmöinen vähän, että todellakin oli niin kuin lähtenyt viikon matkalle. En ole siis, me ei olla ikinä oltu pois lasten luota Juhan kanssa kuin 2 niin kuin päivää vuodessa. Me ollaan, niin kuin, sit kun me vihdoin lapset saatiin, niin jotenkin me ollaan niin kuin vaipatkin vaihdettu yhdessä suunnilleen. Me niin kuin ollaan kaikki tehty yhdessä, niin se, että olin sit tosi heikossa kunnossa ja mun ystävä kysyi, että lähdetkö mun kanssa Madeiralle? Ja olin, että en voi lähteä. Juha sanoi, että nyt kyllä lähdet. Ja sit otin semmoisen leap of faith ja lähdin. Ja sitten kun tuun niin kuin sieltä, on tosi rentoutunut ja on ollut ihana matka ja silti vähän niin kuin häpeä kolkuttelee siellä takaraivossa, että miten hän nyt kaikki on pärjännyt ja että siellä minä vaan olen Madeiran auringon alla nauttinut elämästä ja Juha on pyörittänyt kaikkea mahdollista. Ja sitten kun niin kuin hiivin yläkertaan keskellä yötä, kun tulin kotiin, niin sitten siellä on semmoinen tärpätin tuoksu leijuu kotona ja mietin, että mitä tää on tapahtunut ja siellä on kaikki keittiön tasot ja vessan tasot ja puupöydät, kaikki on niinku öljytty, jääkaapin kun avaa, niin kaikki on suorissa riveissä ja kaikki on pesty. Ja sitten tosissaan kun purkkaan sinne olohuoneen nurkkaan, kun katsoin, että missä mun kaikki tavarat on, niin sitten sieltä nurkasta katson,
pahvilaatikoita. Tämä tarkoittaa näin, että kun viikoksi lähtee reissuun, niin sen jälkeen sun kamat on pahvilaatikoissa. Ja se oli jotenkin niin koominen, mutta sanotaan kun näin, että sille nauretaan jälkikäteen, mutta siinä hetkessä niin kelpaamattomuus iski niin kuin aivan niin kuin 1100, että tältäkö meidän niin kuin kodin pitäisi näyttää, näinkö puhdas jääkaapin pitäisi olla, että tältäkö munkin pitäisi, että me on niin kuin suorassa ojennuksessa ja rivissä ja kaikki niin kuin on täydellistä, mutta hän oli vaan niin kuin ajatellut, että rakkaalle vaimolle tarjoan parasta. Ja sitten sieltä ei ehkä nyt ihan tullut sellainen hirveän arvostava vaimo takaisin, vaan että pitäisi homman muuttaa johonkin, että onko tämä tämmöinen vinkki, että sun kamat on täällä. Ja sitten hän yritti lohduttaa, että ne on vaan niin kuin tämän kerroksen tavarat, että hän ei ole muihin edes vajonnut vielä. Niin, joo, mutta Juha on siisti mies ja hän tykkää järjestyksestä, mutta se oli kieltämättä sellainen, että jouduin muutaman hetken nieleskelemään, että miten tähän pitäisi suhtautua. Eipä ole sen jälkeen matkalle lähtenyt. En ole. Kyllä sanoin, että suunnittele jo seuraavaa, mutta en tiedä uskallaanko. Voi Juha. Siitä se tuntukin. Otetaan seuraava laulu, jossa vähän meitä lähentäisi tässä. Kaksi muuta ja Andy laulaa, mutta mukanakin saa laulaa. Minä tarkastan näin, iltoja ne kanssasi.
No vielä viimeisenä teemana kirjasta sitten se iso sana, joka siellä myös kivun ja voiman ja näiden muiden ohella on alusta loppuun mukana, eli ihme. Kuvaat siellä kirjassa moneen kertaan yksi, mitä koitin sen kirjan äärellä tehdä, että mitä kaikkia asioita, mihin liität siinä sen sanan ihme, ja niitä on hyvin monenlaisia. Mitä sä itse niistä nostaisit? Tämä kirja kuvaa sun matkaa, sun prosessia, johon liittyy ihmeitä, mutta kerro niistä ihmeistä meille jotain. Joo, ehkä semmoinen suurin ihme niin kun on semmoinen kokonaisuus, että se ei välttämättä, tai toivon, että se käy ilmi siinä kirjasta, että miten kauniisti Jumala käsikirjoittaa meidän elämää. Et silloin kun me niin kun antaudutaan siihen matkalle, niin jotenkin kaikki ne yksityiskohdat on niin kauniita, mitä Jumala niin kun käsikirjoittaa ja jotenkin niin kun, miten hän meitä työstää ja mitä hän niin kun antaa meidän huomata ja mitkä asiat siis taas niin kun jää huomaamatta. Et jotenkin tästä tuli, niin kun, mulle moni on kysynyt, että miten sinä muistat näitä tilanteita niin kun elävästi ja pystyt kuvaamaan niitä niin elävästi, niin mulla oli oikeasti semmoinen, että minä reaaliaikaisesti kirjoitin sitä kirjaa sitä mukaan, kun Jumala mulle niitä ihmeitä antoi. Ja aina tuli semmoisia tilanteita, että okei, että tästä kirkkosalista, tästä hetkestä mun pitää kirjoittaa, niin minä osasin katsoa valaistusta, minä osasin katsoa, minkälainen ilma on ulkona ja mikä on niin kuin jotenkin ympäristön tunnelma ja näin. Et se on ehkä mulle ollut se kaikkein suurin ihme, että silloin kun me tavallaan niin kuin antaudutaan Jumalan käyttöön, niin hän oikeasti käyttää meitä. Se hänen niin kuin suuruus tulee jotenkin läpi ja hän niin kuin johdattaa ihan tosi tosi voimallisesti. Ja ne voi olla tuntuu tosi pieniltä ne ihmeet, mutta sitten kun niitä on tarpeeksi monta, niin peräjälkeen niin sitten tavallaan tajuaa, että on niinku suuremman käsissä, niin se on ainakin mulle ollut jotenkin semmoinen valtavan suuri ihme, että Jumala niinku johdattaa niin voimallisesti. Ja ehkä jännää ihmeet nyt se, että voi niitä sitten lueskella sieltä ja minkälaisia ihmeitä itse löytää, mutta se on ehkä niinku itselle ollut, että miten voi niin paljon niinku lahjaksi saada sitä Jumalan johdatusta ja armoa ja hyvyyttä. Niin siitäkään todella tarvii enempää kertoa, mutta se voi sanoa, että ainakin Päivi oli tunnistamassa, että tuo kirkko löytyy sieltä kirjasta mainittuja ja siihenkin ehkä omat ihmeelliset osansa liittyy. Mutta sitten sitä lukijana niin kun miettii siinä, ainakin jos antaa vähän tämmöisille kysymyksille tilaa, että eikö nyt kun puhutaan kipeästä ihmisestä, niin eikö se ihme, eikö se tavallaan eikö se ainoa iso ihme olisi, että toivoisi, että se parantuisi. Että ei enää olisi niitä kipuja. Ja kuitenkaan tässä kirjassa, se ei ole kertomus, niin kuin äsken todettiin, se ei ole tämmöinen sankaritarina siitä, että oli kipeä ja sitten ihmeenomaisesti parani ja ei enää ole kipeä. Miten tämän ihmeen puuttuminen, onko se herättänyt sinussa katkeruutta tai epäuskoa tai tämmöisiä ajatuksia? Toki sitä niin kuin ajattelin silloin, kun lähti sille tielle, että Jumala, happy ending, että kirjoitettaisiko siitä viimeiselle sivulle jo valmiiksi sen kivun näkökulmasta, mutta sitten on jotenkin niin kuin ajatellut, että elämä vaan on, niin kuin, että me eletään niin kuin langenneessa maailmassa perisynnin alaisina. Me ollaan kumulatiivisesti jotenkin niin kuin ihmiskuntana niin tehty aivamoista tukoa, että maapallo ei hirveän hyvin voi ja sairaudet rehottaa ja näin. Mutta jotenkin mulle on itselle minulla on niin kuin tosi paljon lohduttanut se ajatus siitä, että Jumala loi niin kuin ensin kaiken ihmistä varten ennen kuin hän loi ihmisen. Ja on niin kuin jotenkin siihen niin kuin tukeutunut, että myös minua varten on kaikki luotu valmiiksi. Että on sitten kipeä tai en, tai kärsin sitten kivusta tai en, niin jotenkin Jumala on niin kuin täydellisen maailman luonut. Ja hän on aina niin kuin luomistyötään kommentoinut, että näin oli hyvä, että se on niin kuin hyväksi luotu. Niin se on ollut mulle semmoinen jotenkin niin kuin lohdun lähde, että viimeiseksi luotiin ihminen ja ihminen luotiin niin kuin Jumalan iloksi. Ja
Ja sitä on niin kuin jotenkin silleen tosi paljon, että mun niin kuin usko ihmeisiin ei ole kadonnut eikä myöskään semmoiseen parantumiseen. Että jotenkin on vaan ajatellut, että osa ihmeistä tapahtuu näin ja osa on sitten taas semmoisen hitaan ihmeen vaikutuspiirissä. Ja täytyy kertoa semmoinen tarina, että just tuossa Raamattua luin, on käynyt näitä evankeliumeita läpi niin kuin parantumisen näkökulmasta ja tutkinut, että mitä se Jeesus oikeasti teki ja sanoi ja näin. Ja sitten jotenkin mulle niin kuin oivalsin sen, että kun oli nämä 10 spitaalista, ja muistatteko sitä kohtaa tai missä teille tuttu, mutta Jeesus sanoi, että menkää näyttämään itsenne papeille, ja he puhdistu sillä matkalla. Ja yksi vaan näistä spitaalisista tai parantuneista kääntyi ympäri. Ja se oli mulle jotenkin sellainen, että hän niin aktiivisesti kääntyi ympäri, ja sitten hän ylisti koko matkan Jeesuksen luo suureen ääneen. Sen jälkeen hän langesi polvilleen, ja sitten hän kiitti Jeesusta. Ja se oli jäänyt mut huomaamatta, että itse asiassa nämä muut parani tai puhdistu, mutta tämä yksi, niin englanninkielellä ja alkukielellä se käy paremmin niin kuin esiin, mutta he was made whole. Ja sen niin kuin tajusin nimenomaan, että se on se suurin ihme, että vaikka minä niin kuin olen tällä hetkellä tosi kipeä, niin I am made whole. Että tavallaan on jotenkin niin kuin lankenut siihen Jeesuksen polvien ääreen ja niin kuin, on niin kuin tosi kiitollisella mielellä. Ja se on niin kuin ehkä sellainen, että vaikka meillä monella saattaa olla, että se ei niin kuin ulospäin näy se parantuminen, niin kuitenkin se on paljon tärkeämpää parantumista, se mitä tapahtuu meidän sisällä. Ja jotenkin se niin kuin loksahti kohilleen siinä, kun niistä spitaalisista luin, että aivan, että muut puhdistu. Ja ehkä he näytti niin kuin ulospäin terveitä, mutta tämä yksi, niin hän niin kuin täytty sisältä käsin ja hänestä tuli kokonainen. Niin se on ehkä se mun ihme, joka sitten on estänyt niin kuin katkeroitumasta, että Jumala on johdattanut niin, kuin niin voimakkaasti ja täyttänyt koko ajan sisältä päin. Ja on aivan varma, että kun se sisin eheytyy ja paranee, ja niin kuin pääsee eroon siitä häpeästä ja syyllisyydestä ja monista semmoisista niin kuin kuormituksista, niin silloin se ihme alkaa myös näkyä ulospäin. Joten sitä odotellessa me tyydytään siihen kokonaisuuteen. Niin. Tuohon ei enää hirveästi ole lisättävää, koska me päivin valmiita tämän keskustelun osalta. Taputetaan. Kirjan kirjoittamisesta, niin aina ajattelin, että ketä kaikkia kiittäisin sit viimeisellä sivulla. Ja sitten tiedättekö semmoisen hetken, kun olette jättänyt niin kun ton painoon ja se on ollut kova niin kun puristus se käsikirjoitus ja sitten se on jätetty ja sitten sulla onkin aikana lukea vaikka jonkun muu kirjaa. Ja sitten tulet sille viimeiselle sivulle, sitten siellä on niin kun 3 tai 4 sivua, niin kiitoksia. Ja siinä hetkessä tajuat, että en omistanut tätä kirjaa kenellekään ja unohdin myös ne kiitokset. Niin, se oli semmoinen häkellyttävä hetki ja sitten Juha sanoi, että kyllä mä muistutin sua jossakin vaiheessa niistä. Niin varmaan, mutta ne kyllä nyt jäi. Joten kiitos teille kaikille, että tulitte tänään ja kiitos, että olette kulkenut mun rinnalla. Et ihan tosi merkityksellistä on ollut niin kuin jotenkin saada tätä matkaa tehdä teidän kanssa. Ja tiedän, että olette sitten tuttuja tai vieraita mulle, niin se, että olette tänään halunnut tulla, niin se siunaa minua. Ja toivon, että kaikki ne, ketä en ole kiittänyt, niin tietää, että olette ihan tosi arvokkaita. Ja se teidän tuki on ihan korvaamaton. Ja tietysti myös ennen kaikkea Juhan ja perheen tuki. Mutta sitten kun tuossa vielä kysyttiin näitä voimaihmisiä, niin mun on ihan pakko nostaa vielä yksi semmoinen voimaihminen, mun äiti tuolta penkistä. Nimittäin hän kärsii myös kroonisesta kivusta ja on niin kuin ihan sellainen niin kuin supervoima ollut mun elämässä ja tukenut ja auttanut niin kuin mun isäkin, mutta on se, että mun äiti kärsii niin paljon kivuista, niin se on ollut jotenkin semmoinen, että joku vielä jaksaa siinä tilanteessa niin kuin
kantaa sitä mun kuormaa, niin ajattelen, että hän ansaitsee kyllä nyt tulla sanotetuksi, että mulla on tämmöinen voima ihminen elämässä, niin se on tosi tärkeää. Mutta kiitos teille kaikille. Tämä on ollut ihana matka ja ihanaa, että olen saanut jakaa tämän illan teidän kanssa, niin tosi merkityksellistä ja olkaa siunattuja ja toivottavasti nähdään iltapalalla. Yksin liimin muuttuna tuon. Yksin liimin muuttuna tuon.